Mitä sinä sitä rupesit kaivamaan? Kynnä. Voitko antaa nimmari? Jos no. Ei, missä se kuuluu. Mä oon vielä nimmarit. Siihinkö? Joo, tohonkin. Oi! Terve, terve. Tohonkin. Jaa, nyt. Kirjoitahan tähänkin sitä. Me on lyönyt kuin se kynnäs. Onko näkynyt paljon pimpseloria? Oho, no on, on. No niin. No mulla minä kirjoitan tällä samalla. Joo, joo. Joo. Kyllä se tuo nuoriso. Nuoriso aina innossa on. Pitäähän niille nimmarit aina kirjoittaa. Saavat siitä hyvän mielen, niin eihän se haitas oo. Joo, se tosiaan tämä isännöitsijä nyt, tämä kävelevä runkkari, soitti mulle aamulla. Vittu. Aamulla soitti mulle ja se tämä runkkari sanoo mulle, että minun pitää ovesta ja postilaatikosta poistaa pottukoratarrat ja sitten se pitää poistaa kuulumma se, missä lukko, että tuota, siinä on se kamerakuvaus. Niin minä sanoin sen ukolle, että haasta sinä ukko kuule vittu. Että minä en. Että mitä, minä sitä kysyin, että pitää vittu sinua nyt oikein vaipua. Äijä sanoi, että tämä, sinä kuvaat, se siinä, että sinä oot kuvannut laittomasti, niin minä sanoin sille, että vittu, se on poliisi. Minä olen poliisista sen käynyt kysymässä, että suapko sitä saatana oven edustoa kuvata, niin ne sanoi, että suapi, niin että mikäs perkele hidalko se sinä oot sitten, että hidalko luulet olevas perkele, niin se sanoi se ukko, että no, minäpä laitan haasteen tuleen. Näistä pistä perkele minun puolesta vaikka palokunta saatana. Sitten se sanoi, että tiedät kyllä missä nähään, ja minä sanoin, että haasta vittu, ja sitten se laittoi luurin kiinni. On, täytyy sanoa, että on tämä maailma ihmeellinen paikka. Ja onko se saatana? Onko siinä katteus ja tuommoinen katkeruus takana? En minä voi vain käsittää tuommoista. Sehän maailmassa luulisi olevan isompiakin ongelmia perkele, kun jostain saatanan tarrausta vinistä. Haasteella. Samassa lauseessa vielä sanoo haaste. Ja kyllä minä sanon, että kyllä se jätkä on sekaasi. Kyllä se ukko on sekaasi. Ei. Se vuokraantaja piättää viime kädessä, mitä siinä kämpäovessa on. Onko siinä tarra vai onko siinä persereikä? Se piättää sen. Ei tämä ukko. Ja vuokranantaja sanoo, että eihän se mitään ongelmaa, mutta se ei välittänyt sitä hevon vittua. Eikä siitä, että siinä on kamera kuvaus. Vittu. Niin tämä saatana patiipiä perkele, niin hoho. Kaupungin ranta. Rrkele. Kaavan näköinen järvi. Siitä tehdään vähän kananpunaa, kanasuikaleita ja hernemaassipaprikata on seassa. Vähän energiata roppaa sitten lenkkien päällä. Tämä on hyvä. Hyvä setti kuuluu. Ja ruokajuomassa tietenkin punaista maetta. Kyllä se tuo lenkki tuossa 30 asteen hellittäisen, niin kyllä se tekee poikki. Kyllä se mehut viepi aika hyvin.
No niin, se pitääkin viisi. Joo, tuossa pitää ruveta valmistautumaan pikkuhiljaa henkisesti Suomen peliin ja verenpaineet nousee aamulla sen yhden runkkarin takia, mutta tuota... Mutta sitten jos kyllä minä kuvoin tänne peliin ja Suomi voittaa, niin nyt sieltä tullaan kuule ai... Minä sanon, että sieltä tullaan kuule hirmutuuletuksia, jos Suomi voittaa. Kyllä se on. Kyllä minä sanon, että Suomi voittaa, niin kyllä sitä tullaan semmosia tuuletuksia pelin aikana, että tuota, että on ennen nää. Siellä on nyt kaikki ne... Kaikki paine on nyt siellä minun sisällä. Koko kisojen ajan on. Ei ole päässyt kunnolla kuule vielä hehkutta, mutta tänne on tunteet on pinnassa. Pudotuspelit, niin nyt. Nyt Aki ja Urku ja Suomi voi. En minä julkaise mitään, jos se häviää. Vittu, minä vituttaa sitä niin paljon. Viime kesänä muuten näen semmosen pärinää perissä, että en oo kuule ennen nää. Se on oikein kuule, kun se semmonen ohut hame oli ja se oikein se hame söi sitä persettä ja ne näkyy ne väärynen muotoiset oikein kannikat vittu kuule, niin kyllä, kyllä sinä kuule rupes kyrpä seisomaan minä sitä, voi vittu. Ja tuonne kun pääsis tuikkoomaan kikkeli, niin hallelujaa! Tuonne kun pääsis munan työstä, niin hallelujaa! Ai, mitä loo!